Nii palju veel selgituseks. Että tänä päivänä siis nämä kivittämiset ja nämä uhka on vain tietyissä kaupungin osissa. Et siis tänapäeval need kividega surnuks viskamised ja see oht on teatud linna osades. Se on niinku vaan, että se olisi vain niinku Tallinnassa Mustamäessä, ei muualla. Et se on umbes nii nagu Mustamäel meil on, et mujal ei ole. Joo. Niissä asuu siis, ne hurskaat juutalaiset asuu niissä ja siellä ne noudattaa näitä lakia. Need on siis need piirkonnad, kus need väga vagad juudid elavad ja seal nad järgivad neid seaduseid. Mutta tämmöinen tavalliset juutalaiset ei ne käyttäydy tällä tavalla. Aga siis suurin osa ihmisistä. Tavallised juudid, see suurem osa inimestest, nemad ei käitu nii. No Nüüd. Jeesus piirtää, on kontallaan piirtää. Jeesus nyt joonistab. Nämä papit ja fariseukset ja kirjanoppijat, ne ottaa koko ajan, että sano nyt jotakin. Ja need preestrid ja kirjatundjad ja variserid ootavad kogu aeg, et no ütle nüüd midagi. Ja ympärillä kansa katsoo. Ja ümberringi kogu rahvas kogu aeg jälgib seda. Jeesus nousee ylös. Jeesus tõuseb püsti ja sanoo. Ja ütleb. Se teistä. See teie hulgast, joka on synnitön. Kes ei ole pattu teinud. Heittäköön ensimmäisen kiveen. Visaku esimesena kiviga. Sitten hän taas polvistuu. Siis ta taas põlvitab. Kirjoittaa jotakin. Ja kirjutab edasi. Mitä Jeesus sanoi? Mida Jeesus ütles? Juutalaisilla oli semmoinen tapa ja käytäntö ja aika paljon tänä päivänäkin Lähi-idässä. Juutidel oli selline viis või komme ja ka tänapäeval on Lähis-idas väga palju seda. Kun tulee tämmöinen yllättävä kysymys tai tilanne, kui tuleb selline üllatav situatsioon või olukord või küsimus, niin kaikki läsnäolijat, siis kõik juures olijad, ne alkaa katsomaan sen porukan vanhinta tai arvokkainta, hakkavad vaatama selle seltskonna siis kõige väärikama või vanema inimese poole. Kaikki katsoo häntä. Kõik vaatavad teda. Eli siinä tapauksessa sitä, sanotaanko sitä korkea-arvoisinta pappia. Ehk siis selles situatsioonis seda kõige väärikamat siis preestrit. Kaikki katsoo häntä. Kõik vaatavad teda. Ne odottaa, mitä hän sanoo. Ja ootavad, mida tema nüüd ütleb. Heittääkö hän sen kiveen? Et kas tema nüüd viskab selle kivi? Siellä aina seurataan, mitä se korkea-arvoisinta, vanhin tai arvokkaista porukasta ensin tekee. Sest seal jälgitakse tohutult seda, et mida see kõige väärikam inimene või kõige vanem inimene selle rahva hulgast, mida tema nüüd teeb. Sitten niin kuin miten hän tekee, niin tekee ne muukin. Ja se, mitä tema siis teeb, siis ka kõik muud teevad samamoodi. Opetuslasten joukossa Pietari oli tämä vanhin. Ja jüngrite hulgast Peetrus oli see, kes oli kõige vanem. Siksi Pietari puhuu niiden puolesta. Sellepärast ka Peetrus tihti kõneleb nende eest. Siksi Pietari reagoi. Sellepärast Peetrus on see, kes reageerib. Siksi Pietari toimii. Sellepärast on Peetrus see, kes siis midagi teeb või toimetab. Se on se hänen tehtävä, se on se hänen asema opetuslasten joukossa. Sest see on see tema positsioon ja ülesanne siis nende jüngrite hulgas. Nyt Jeesus teki jotain sellaista. Ja nüüd Jeesus teeb midagi sellist. Kaikkien katseet sitä ennen eivät olleet kohdistuneet siihen naiseen. Siis kõik need pilgud ei olnud mitte selle naise peal. Kaikkien katse oli kohdistunut Jeesukseen. Vaid kõik pilgud olid nüüd järsku suunatud Jeesusele. Siinä on muuten varmaan se nainenkin ihmetellyt, että eihän tässä minusta olekaan kysymys. Ja võib-olla siin on see naine ise ka nüüd imestas, et oota, et minust ei olegi nagu see küsimus või? Hän tajuaa tuosta miehestähän tässä on kysymys. Et hoopis selle mehest on nagu see olukord tekkinud või see on tema probleem. Kaikki katsoo sitä, mitä hän sanoo. Ja kõik nüüd vaatavad ja ootavad, et mida tema ütleb. Ja nyt 1-2, kaikki kääntää katseensa siihen porukansa vanhimpaan ja katsoo, mitä hän tekee. Ja kui Jeesus on nüüd öelnud seda, siis järsku kõik pööravad oma pilgu selle rahva hulga siis vanima poole ja vaatavad, mida tema nüüd teeb. Sen vanhimman kannalta. Ja selle vanema enda seisukohalt. Ei näin pitänyt tapahtua. See ei pidanud ju juhtuma nii. Jeesushan meidän piti panna niin kuin tässä piinapenkkiin. Et me pidime ju Jeesuse panema nagu sellesse piinapinki. Ja nyt tämä Jeesus on pannut hänet piinapenkkiin. Ja nyt se Jeesus on pannud mind sellesse piinapinki. Ja kaikki katsoo minua. Ja kõik vaatavad nüüd temale otsa. Ja kaikki
kaikki tietää, että ei ole yhtään ainoa synnitöntä. Ja kõik teavad, et mitte keegi ei ole ilma pattuta. Jos tämä vanhin, joka oli syyttämässä Jeesusta ja nyt jota kaikki katsoo, Ja kui see kõige vanem ja väärikam, kes oli süüdistanud Jeesust ja nüüd keda järsku kõik hoopis teda vaatavad, jos hän heittää kiveen, kui tema viskab selle kivi, niin häpeä tulee hänen päälle. siis häbi tuleb tema peale. Koska kaikki tietää, että kaikki on syntisiä. Sest et kõik teavad, et kõik on patused. Ja jos hän heittää sen kiven, Ja kui tema viskaks selle kivi, niin hän väittää, että hän ei ole syntinen. siis tema väidaks, et tema ei ole pattune. Ja Raamattu kuvaa sen niin realistisesti, mitä tapahtuu. Ja piibel kujutab seda nii realistlikult, et mis siis toimub. Kaikki lähtevät siitä pois vanhimmasta alkaen. Ja kirjutab, et kõik läksid ära vanemast alates. Se vanhin, se arvokkain, See kõige vanem, kõige väärikam, hän tajuaa, ta mõistab, ainoa keino selvitä tästä et ainuke viis, kuidas nüüd see korrast nagu pääseda, on, että minä häivyn pois. on see, et ma lihtsalt kaon ära. Ja kaikki ne, jotka kuuluu hänen joukkoonsa, Ja kõik, kes on tema nii-öelda siis kambas, tajuaa sen saman, meidän on parasta häipyä. mõistavad seda samamoodi, et meil on kõige parem oleks vist ära kaduda. Kansaa kyllä oli siellä. Ja rahvast oli küll seal. Mutta siinä tilanteessa sitten Jeesus piirtelee, Ja kirjoittelee. aga selles olukorras seal keskel Jeesus, kui ta kirjutab või joonistab, Sitten hän nousee ylös, siis ta tõuseb üles, katsoo naista. vaatab naist, No, missä ne sinun syyttäjäsi ovat? kus on su süüdistajad. Lähti pois. Nad läksid minema. Kuule, en minäkään sinua tuomitse. Ja Jeesus ütleb, et minagi ei mõista sinu üle kohut. Mene, äläkä enää syntiä. Mine, aga ära enam tee pattu. Mitä tapahtuu? Mis juhtus? Ensinnäkin Jeesus osoitti kirjoittamalla, minä tunnen lain. Esiteks Jeesus selle maha kirjutamisega näitas, et ma tunnen seadust. Minä tiedän, mitä laki vaatii. Ma tean, mida seadus nõuab. Toisaalta Jeesus osoitti sillä kehotuksella, kuka heittää ensimmäisen kivin ja kirjoittamalla hän osoitti sille naiselle ja niille ihmisille siinä ympärillä. Ja teiseks sellega, et ta ka veel esitab selle üleskutse, et kes siis visaku nüüd esimene kivi, ta näitas selle rahvale ja naisele, Minä tunnustan ja tiedän lain, et ma tean teie seadust, mutta minä en hyväksy sitä lain rangaistusta. aga ma ei kiida heaks seda seaduse karistust. Jeesus ei missään vaiheessa kiellä lakia, Jeesus mitte mingil moel ei öelnud, et seadus on vale, mutta hän kieltää sen rangaistuksen. aga ta nii-öelda loobub sellest karistusest. Jeesus oli kulkenut opetuslasten kanssa sabattina viljavainioiden läpi. Jeesus oli ühel korral oma jüngritega läinud läbi viljapõllu sabatipäeval. Ja hänen seuralaisilla opetuslapsilla oli järkyttävää nälkä. Ja nendel jüngritel oli siis tohutu nälg. Ja hän antoi ottaa niistä viljoista, ne oli kypsiä viljoja, ne antoi ottaa niitä, ne sai jauhaa siitä ne jyvät ja syödä. Ja siis ta oli jüngritega, võtsid seal neid viljapäid, nühkisid neid, et tulid seemned välja ja said süüa neid viljaseemneid. Ja fariseukset näki sen. Variserid nägid seda Tuo on synti. ja ütlesid, et see on patt. Jeesus, joo, niin on. Jeesus ütles, et jep, Teidän lakinen mukaan. teie seaduse järgi küll. Sitten hän antakaa puhumaan siitä, että mikä on Jumalan mielenlaatu. Mitä on laki ja mitä on Jumalan mielenlaatu. Ja siis ta hakkas rääkima sellest, et mis on see seadus ja mis on Jumala siis nagu meelelaad või mis on Jumala hoiak.
Ja nyt siellä temppelialueella tämän naisen kanssa Jeesus osoittaa sen, että mikä on hänen, mikä on Jumalan, mikä on se mielenlaatu, minkä hän haluaa tuoda esille. Ja nüüd seal templi õuel ka Jeesus näitab ja viitab sellele, et milline selles olukorras on siis Jumala hoiak või Jumala meelsus selle olukorra suhtes ja mida ta tahab tuua esile. Sillä on mieletön merkitys. Sillä on tohuttu tähendus. Jos on kova ja raaka mielenlaatu, Kui sul on selline karm ja toores nagu hoiak või meelsus, niin ne suorastaan nauttii ottaa laista aina sen kaikkein kovimman rangaistuksen. siis need alati nagu naudivad, saavad sellest naudingut, et võtta sellest seadusest see kõige kõvem karistus alati. Ja ne on äärettömän tiukkoja, että viimeiseen saakka, viimeiseen pisaraan saakka se rangaistus pannaan voimaan. Ja nad on tohutult nii-öelda täpsed ja jälgivad seda, et nüüd viimse tilgani see karistus ka viiakse täide. Ja näillä ihmiset ovat lakia varten. Siis nende inimeste jaoks teised inimesed eksisteerivadki ainult seaduse pärast, seaduse jaoks. Ihmiset ovat oikeastaan sitä varten vaan, että ne täyttää lain. Siis nende jaoks inimesed eksisteerivadki ainult selle pärast, et täita seda seadust. Ja näin ne juutalaisetkin halusivat. Ja nii soovisid ka need juudid seal. Se mitä Jeesus tekee tässä. Aga see, mida Jeesus siin teeb, Ja paljon muualla Uudessa testamentissa, siis evankeliumin teksteissä. ja paljudes olukordades läbi Uue Testamendi evangeeliumi tekstides, Hän osoittaa, ta osutab sellele, laki on ihmistä varten eikä ihminen lakia varten. et see seadus on tehtud inimese jaoks, mitte inimene ei ole loodud seaduse jaoks. Se tarkoittaa sitä, See tähendab seda, lain tehtävä on suojella, turvata ja ohjata. et seaduse ülesandeks ongi kaitsta, siis hoida ja juhtida, juhatada. Ja nyt jos ei puhuta rikollisista, Ja me ei räägi praegu siis nagu seaduse rikkujatest ja kurjategijatest. lain tehtävä ei ole rangasta, tuhota ja särkeä. Siis seaduse ülesanne ja eesmärk ei ole haiget teha, hävitada ja tappa. Tämän naisen kohdalla juutalaisten laki olisi ollut tappaa se nainen. Selle naise kohal siis juutide seadus oleks öelnud, et tapa see naine. Jeesuksen laki on se, että hän tunnustaa, mikä on synti. Jeesuse mitä hän on seadus tehnyt. on see, et ta ütleb, et ta tunnistab, et see on patt. Mutta päämäärä on se, että tämä ihminen armahdetaan, hän saa uuden elämän ja uuden mahdollisuuden. Aga eesmärk on see, et see inimene saaks armu, ta tunneks armastust ja saaks uue võimaluse. Jeesus vie tässä niin kuin ne ihmiset ja meidät täällä tänään niin kuin sinne Jumalan lain syvimpään olemukseen. Jeesus justkui viis need inimesed ja meid täna viib Jumala seaduse kõige sügavamasse olemusse. Se on tehdä ihmisistä terve, Ja selleks on, et teha inimesest siis terve, auttaa ihmistä, aidata inimest, suojella häntä kaitsta teda ja antaa uusi mahdollisuus. ja anda talle uus võimalus. Ja tätä kutsutaan Raamatussa armoksi. Ja seda nimetab Piibel armuks. Nyt jos te olette vielä täällä, minä olen siellä, oletteko tekin minun kanssa vielä täällä temppelialueella? Nüüd, kui te olete ka, mina küll olen sellel templialal veel praegu, Minä ihan oikein näen ne paikat, kun mä tiedän, mitä ne on. ma oma peas praegu isegi näen neid kohti, kuna ma tean, millised need on. Kun me katsomme, miten Jeesus toimii, Kui me vaatame seda, et kuidas Jeesus siis toimib, me näemme Jeesuksen sydänäänet. siis me näeme Jeesuse südame häält. Hänellä oli valta
Tal oli meelevald antaa lupa kivittämiseen anda luba selle naise siis surnuks viskamiseks ja hänellä oli valta suojella sitä naista ja tal oli ka meelevald kaitsta seda naist ja antaa hänelle uusi elämä. ja anda talle uus elu. Tämä on se kuva, mikä on evankeliumin syvin kuva Jeesuksesta. See ongi see pilt, mis on evangeeliumi kõige sügavam pilt Jeesusest. Ja tämän kuvan tavallaan semmoinen niin kuin, muoto on risti. Ja selle pildil on ka kindel kuju ja selle kuju on rist. Ristillä ei lyöty maailman päälle tuomiota ja helvettiä. Risti peal ei löödud maailma peale nii-öelda siis kohtumõistmist ja põrgut, Vaan ristillä poistettiin tuomio ja helvetti ihmisten päältä. vaid ristil just viidi see põrgu ja kohtumõistmine inimeste pealt ära. Jeesus oli koko ajan tätä. Ja Jeesus kogu aeg hoidis seda. Se näkyy sieltä, kun me katsotaan erilaisissa kohtaamissa, varsinkin syntisten kanssa. Se koko ajan näkyy läpi, että hän on täynnä armoa ja totuutta. Ja see paistab välja kogu aeg läbi Jeesuse tegevuse, kui ta kohtub erinevate ja ka patuste inimestega, et ta on täis armu nende vastu ja lootust. Ja jos te näette tämän Jeesuksen, Ja kui te näete sellist Jeesust, niin te uskallatte tulla hänen luokseen. siis te julgete ka tulla tema juurde. Te ette pelkää häntä, ette syntienne tähden. Te ei karda teda oma pattude pärast. Mutta jos te näette tuomarin ja rankaisijan, Aga kui te näete selle kohtuniku ja karistajat, te ette uskalla tulla hänen te luokseen. ei julge tema juurde tulla. Kuva Jeesuksesta on se, että tulkaa minun tyköni. Ja pilt Jeesusest on see, et ta ütleb, tulge minu juurde. Minä annan teille elämän vettä. Mina annan teile elavat vett. Minä annan teille elämän leipää. Mina annan teile elavat leiba. Tälle naiselle elämän leipä oli armo. Sellele naiselle see eluleib oli see arm, mida ta leidis. Ja jos teillä tämä kuva on Jeesuksesta täällä näin. Ja kui teil on siin Jeesusest selline pilt, Tätä mä olen yrittänyt koko syksyn piirtää teille. seda ma olen soovinud selle sügise ajaga teile joonistada, Silloin teillä myös on sellainen sisäinen tuntemus siitä, mitä Jeesus on. siis teil on ka selline seesmine tunnetus sellest, et kes Jeesus on. Ja jos te tämän tunnette Jeesuksessa, Ja kui te seda temast tunnete, niin tulkaa hänen luokseen. siis tulge tema juurde. Pysykää hänen luona. Pysige tema juures. Ja kertokaa tästä Jeesuksesta toisillekin. Ja rääkige sellisest Jeesusest ka teistele. Kertokaa siitä Jeesuksesta, joka rakastaa, joka antaa synnit anteeksi, joka antaa uuden elämän. Rääkige sellest Jeesusest, kes armastab, kes annab patud andeks ja kes annab uue elu. Kertokaa siitä Jeesuksesta, joka parantaa ja joka antaa toivon, antaa tulevaisuuden. Sellest Jeesusest, kes tervendab, annab lootust ja annab tulevikku. Tämä Jeesus ei ole koskaan jäänyt historiaan kiinni, vaan elää ja toimii tänä päivänä aivan niin kuin silloinkin. Ja selline Jeesus ei ole mitte kunagi jäänud ajalukku kinni, vaid toimib ja tegutseb tänapäeval samamoodi nagu siis. Kirkko on jäänyt erillä tavalla suttaamaan aikaan ja paikkaan, eivätkä ole ikään kuin kasvanut eteenpäin. Kirik on tihtipeale jäänud mingisse aega ja kohta kinni ega ole suutnud kasvada edasi. Jotkut kirkot opettaa, että ei enää tapahtu mitään ihmeitä ja ei enää tapahdu noita, että ne vaan liittyy siihen aikaan. Osad kirikutest õpetavad, et tänapäeval ei toimu enam mingeid imesid, vaid need on kõik seotud just selle ajaga seal. Siellä, missä näin uskotaan, näin myös onkin. Seal, kus niimoodi usutakse, seal ka nii on. Mutta siellä, missä tämä Jeesus, mistä Raamattu meille kertoo, saa elää, saa olla, saa toimia, niin siellä tämä Jeesus toimii aivan samalla tavalla kuin silloin. Aga nendes kohtades, kus
see Jeesus, keda me olemme täna kuulnud, kes toimib nii, nagu ta piiblis toimib ka tänapäeval täpselt samamoodi. Sen takia mä toivon, että seuratkaa Jeesusta. Sellepärast ma soovitangi, et järgige Jeesust. Jeesus on teidän pelastaja. Jeesus on teie päästja. Jeesus on teidän Herranne. Jeesus on teie issand. Jeesus on teidän valonne. Jeesus on teie valgus. Jeesus on teidän toivon. Jeesus on teie lootus. Jeesus on teidän tulevaisuutenne. Jeesus on teie tulevik. Kirkko ja seurakunta on vaan se paikka, missä häntä palvellaan. Ja kirik ja kogudus on ainult need kohad, kus teda teenitakse. Mutta kirkko ja seurakunta ei ole Jeesus. Aga kirik ja kogudus ei ole Jeesus. Sen takia avatkaa sydämenne Jeesukselle. Sellepärast avage oma süda Jeesuselle. Sillä hän on kaikki. Sest temas on kõik. Ja ilman häntä ei ole mitään. Ja ilman temata ei ole midagi. Tämä mä toivon, että tämä piirtyisi teidän sydämiin. Seda ma loodan, et olen saanud teile maalida teie südametesse.